Kulmapotku KTP, sieltä lähtee. Edlundin kulma hyvin kiertää siihen keskustaan, mutta Raniowski sen hakee ja antaa loistavan avauksen Daltonille. Taas Raniowskia parhaimmillaan. Sitten otetaan myös Atakai mukaan. Atakai haastaa, tulee omastaan ohi. Syöttö ja pallo on maalissa. Voi hyvänen aika. Tekeekö isojen kaataja sen taas? KPV siirtyy vastahyökkäyksestä 1-0 johtoon. Se oli aivan fantastinen vastahyökkäys. Ja lopulta siinä Atakai sitten pallon sinne takatolpalle syöttää. Se taitaa mennä kyllä KTP:n toppareista sisään, mutta katsotaan toi hidastus nyt joka tapauksessa tässä. Hieno Raniowskin avaus Daltonille. Sitten tuli Atakai, joka hakee sen syötön ja se taitaa olla siinä sitten. Olikohan se nyt sitten Tulehmo, joka sen liukui omaan maaliin, mutta joka tapauksessa loistava avaus Raniowskilta. Sen jälkeen, kun mä en ihan, joo kyllä tätä Tulehmo olla, joka sen liukuu sisään sinne Vegö ei pääse tohon väliin, tosta tulee, vai saako sinne Vegö jalkansa väliin, ei se mun mielestä saa.